No niin, se on Mika Lappeenlannilta, terve. Messuosasto on saatu matkamessuille nyt valmiiksi. Ja jos me nyt nopeasti käydään läpi, että mitä kaikkea meiltä täällä löytyy, niin tulkahan mukaan. Tietysti meidän suurin lippulaiva XXL-vaunumökki, mistä ei tilat varmasti lopu kesken. Tässä mallissa meiltä löytyy olohuone ja sen lisäksi sitten makuuhuone on tuolla päädyssä. Ja näitä vaunumökkejä saa itse alusta lähtien suunnitella, eli onko tarvetta keittiölle, ehkä 2 makuuhuoneelle, niin se on ihan itsestä kiinni. Sitten WC-tilat ja mikä se mökki olisi ilman saunaa. XXL lisäksi meillä on nyt lanseerattu uusi malli, eli tässä on vaunumökki M uudella paneelilla, mitä me kutsutaan Arctic-paneeliksi. Tästä mallista meillä löytyy myös kattoikkuna. Oli sitten tähtitaivas tai revontulet, niin nyt suoraan pedistä voi nauttia luonnon maisemista. Kattoikkuna on sekä vaunumökki M että vaunumökki L-malleissa saatavilla tästä lähtien. Ja meillä on myös tarjouksena ilmalämpöpumppu kaikille mökin ostajille. Joten tervetuloa, me odotetaan teitä osastolla 6U50. Tervetuloa kahville ja jutustelemaan.